AMD julkaisi Computex 2019 tapahtumassa uudet kolmannen sukupolven Ryzen-prosessorit. Ennen julkaisua näiden prosessoreiden ympärillä liikkui huhuja muun muassa 16 ytimisestä mallista, mutta tämä ei ainakaan vielä ihan pidä paikkansa. Kuitenkin AMD pudotti aikamoisen pommin, kun he julkaisi muun muassa 12 ytimisen ja 24 teräälisen mallin $500 hintaan. Jos tätä näin verrataan sitten Intelin tarjontaan, niin $484 lähtee i9-9900K, jossa on vain 8 ydintä ja 16 Threadia. Eli 4 ydintä ja 8 Threadia saadaan lisää prosessoriin samalla hintaa käytännössä. AMD julkaisi täällä Computexissa 4 muutakin uutta 3000-sarjan prosessoria. Ryzen 9 3900X on 12 ytiminen ja 24 teräinen prossu, jonka peruskellotaajuus on 3,8 GHz ja boost-kellotaajuus 4,6 GHz. TDP on 105 wattia ja veroton hinta $499. Suomessa tämän prosessorin hinta on todennäköisesti noin 500-550 €. 3900X on 2 8 ytimistä piiriä, joista on poistettu käytöstä 4 ydintä. On siis aika todennäköistä, että AMD tuo myös 16 ytimisen versio markkinoille myöhemmin, kun näiden prosessoreiden tämä valmistusprosessi on saatu tarpeeksi hyvään kuntoon. Ryzen 7 3800X ja 3700X on 8 ytimellisiä ja 16 threadisia prossuja, ja ne eroo toisistaan lähinnä kellotaajuuksilla ja hinnalla. Tässä näin ruudulla näette tämmöisen taulukon, mistä voi verrata näitä eri prosessoreiden kellotaajuuksia ja muita ominaisuuksia toisiinsa, jos näin haluat tehdä. 3800X maksaa $399 ja $329 maksaa 3700X, eli Suomessa näiden hinnat todennäköisesti on noin 400-450 € ja 330-380 €. Ryzen 5 3600X ja 3600 on 6 ytimisiä ja 12 threadisia prossuja, ja näissäkin erot löytyy kellotaajuuksista ja hinnoista. Näiden hinnat on $249 ja $199, eli Suomessa hinta on arviolta noin 250-200 €. Mutta sitten tietysti herää kysymys, että miten nämä uudet prosessorit pärjää Intelille. AMD kertoi heidän testeissään tämän 12 ytimisen mallin voittavan Intelin vastaavan 12 ytimisen mallin, eli i9-9920X Blenderin testissä 16%. Ja arvatteko paljon tämä Intelin prosessori maksaa? $1200. Eli $499 maksava AMD:n prosessori päihitti Intelin $1200 prosessorin. Ja vaikka tässä on kyseessä AMD:n tekemä testi, niin 16% on sen verran iso ero, että vaikka valmistajat aina vetää näitä testejä tehessään kotiin päin, niin ei se oikein voi vaikuttaa tuloksiin 16% verran. Ja tässä on melkein pakko olla se todellinen fakta vaan, että AMD:n prosessori on parempi. Sitten AMD:n mukaan Ryzen 3800X pystyy samaan suorituskykyyn pubkissa kuin i9-9900K, mikä osaltaan myös kertoo AMD:n saaneen Intelin kiinni myös yhden ytimen suorituskyvyssä. Viimeisenä AMD vertasi Ryzen 7 3700X i7-9700K:hon Cinebenchissä, ja nimenomaan Cinebenchin tässä uudessa R20-versiossa. 3700X sai 1% paremman suorituskyvyn yhden ytimen tehtävissä ja 30% paremman suorituskyvyn usean ytimen tehtävissä. Usean ytimen tulosten ero johtuu erityisesti siitä, että 9700K:ssa ei ole hyperthreadingia ja siten siinä on vain 8 ydintä ja 8 threadia, kun 3700X on 8 ydintä ja 16 threadia. Miksi nämä luvut on hirveän merkittäviä, koska okei, 3700X saa 1% paremman suorituskyvyn kuin Intelin tämän verrokki. Sen takia, että yksinkertaisesti AMD on aikaisemmin ollut nimenomaan yhden ytimen tehtävissä jonkun verran huonompi kuin Inteli. Eli pelaamisen, jos pelkästään on ostanut tietokonetta, niin monet on valinnut nimenomaan Intelin sen takia, koska se on parempi peleissä. AMD on taas perinteisesti ollut parempi usean ytimen tehtävissä, mutta nyt näyttää siltä, että AMD on saanut Intelin kiinni myös yhden ytimen suorituskyvyssä, eli AMD on kohta se paras valinta, olit sitten ostamassa tietokonetta tai prosessoria pelaamiseen tai johonkin raskaaseen usean ytimen tehtävän, kuten vaikka videoeditointiin. Lisäksi AMD vertaisi 3700X edellisen sukupolven parhaaseen prosessoriin, eli 2700X. Ero yhden ytimen suorituskyvyssä on 15% tämän 3700X hyväksi ja 18% usean ytimen testissä. Ja nämä testit on siis tehty Cinebenchin R20-versiolla.
Lisäksi tehon kulutus on laskenut 105 wattista 65 wattiin. AMDlla on kyllä siis edelleenkin 105 wattin TDP:llä olevat 3800X ja 3900X, mutta se, että huonomman tason prosessori voittaa edellisen sukupolven lippulaivan, on merkittävää. Varsinkin kun Intelin puolella kun tulee uusi sukupolvi markkinoille, niin se ero on korkeintaan jotain luokkaa 5% sukupolvien välillä, kun taas tässä puhutaan kuitenkin jo 15 ja 18%. Se on paljon suurempi ero. 3800X puolestaan tuo esimerkiksi 34% paremman suorituskyvyn CSGOssa, 22% paremman suorituskyvyn PUBGissa ja 11% paremman GTA-V:ssä kuin 2700X. Nämä prosessorit tulee siis 7. päivä heinäkuuta myyntiin ja todennäköisesti tännekin minulle testiin tulee joku näistä uusista kaunottarista jossakin vaiheessa ja valitettavasti sen tarkemmin en osaa tähän sanoa mitä. Uutuutena kaikki nämä prosessorit tukee PCIe 4.0. AMD myös julkaisi uuden X570 piirisarjan ja kertoi mitkä emolevyt tukee näitä uusia prosessoreita. X570 on pudotettu ensimmäisen sukupolven prosessorien tuki pois. X470 ja B450 tukee näitä uusia prosessoreita BIOS-päivityksellä ja X370 ja B350 tukee uusia prosessoreita vaan, jos nämä valmistajat julkaisee BIOS-päivityksen näille prosessoreille. Ja tällä hetkellä se BIOS-päivitys näille kahdelle piirisarjalle on beta-vaiheessa. A320 piirisarja ei valitettavasti tue näitä uusia kolmannen sukupolven prosessoreita. Kokonaisuutena nämä AMD-prosessorit pistää Intelin todella ahtaalle, vaikka puolueettomia testejä ei olekaan siis vielä saatu nähtäväksi. Ne tulee todennäköisesti lähempänä julkaisua. Minun kohdalla erityisesti tämä kaikista paras prosessori eli 3900X houkuttelee. 12 ydintä ja 24 triaria tois kummasti lisää editointia ja renderointitehoa ja parempi suorituskyky peleissä on tervetullutta, vaikka tämä minun nykyinen 2700X on mulle ollut ihan täysin riittävä. Mutta joo, tässä kaikki tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsit tästä näin videosta. Tykkää, kommentoi ja harkitsepa tilaamista, jos kanavan sisältö miellyttää silmää. Nähdään seuraavassa videossa. Morjens!